Morjes, morjes. Mun nimi on Teemu ja tää kanava on tietysti Lonely Urbanics. Tänään meikäläinen meneekin sellaiseen paikkaan, että ei oikeastaan jännittänyt ikinä näin paljon, mihkä kohteeseen meneminen. Mutta tällä kertaa on kyse semmoinen kohde, että mun piti oikein lähettää Hanipöölle mun sijaintitieto ja vielä kertoa, että jos ei meikäläistä tuntiin kuulu mitään, niin soittaa 112 ja kaikki mahdolliset pelastusmiehistöt paikalle. Kyseessä ei ole mikään autio tai hylätty talo, teheras tai yleensäkään mikään näkötorne, vaan kyseessä on tämmöinen epävakaan vuoren sisällä oleva luolasto. Nimenomaan luola, tai no, en tiedä yhtä, että minkä kokoinen on, mutta mulle kerrottiin, että sillä mittaa useita kymmeniä metrejä. Mutta sen kun me mitään lätinöitä, niin katsotaan minkä näköinen paikka. Siellä näkyy luolan suuaukko. Siinä on kalliota tuon verran päällä, että kun tuo nyt päättää sieltä romahtaa siinä vaiheessa, kun mä oon sisällä, niin se on terve ja morjes. Ei se auta enää yhtään, mitkä palokunnat tänne tulla. Se jää niin kuin tulevaisuuden arkeologit löytää sieltä Lonely Urbanicsin jäänteet. Tässä on aika lailla louhittu kiveä, kun tähän suuaukollekin on tämmönen 30 metriä tuosta kalliota louhittu. Ja sitten on vasta ruvettu pykäämään luolaa. Täytyy todellakin toivoa, että mun lampus riittää pantteri. Mä en halua, että se tuolla jossain perällä yhtäkkiä piiputtaa ja ei ole taskulampua mukana. Siihen on tuohon suuaukko päälle valettu betonia, varmaan tuommoinen lähes 10 metriä. Ja käyttötarkoituksesta ei ole sen puolesta mitään tietoa, että mä tuossa kokeilen onkia ja laitan sitten vaikka videon kuvaukseen. Ja tietysti siinä tapauksessa, kun tämä katto mäjähtää alahan, niin mä en laita yhtään mitään mihinkään videon kuvaukseen. Se nyt on selvä. Nyt kyllä sydän pompottaa, mutta mennään tästä sisään, että heilahtaa. Mukavan pimeät, ai että, onkohan täällä joku karhu. Siellä näyttää vähän siltä, että katto on romahtanut alas. Toivotaan, että se on romahtanut sen, mitä se meinaa romahtaa. Täällä on jo aika vilipostakin. Vettä tulee katosta, että lorina käy. Täällä on tuommoisia kivenmurikoita tullut tuolta katosta alaha, että on se vähän semmoinen tilanne, että uskaltaako tänne mennä pidemmälle. Tollainen kun kalahtaa tuolta 5-6 metristä takaraivoon, niin ei auta yhtään, että vaikka sulla on 100 kypärää. Ja tuossa on näköjään tuollainen romahdus käynyt, eli tuon verran on kiveä tulla, että heilahtaa ala. En tiedä näkyykö kuinka hyvin. Tuolta on tullut ja mätki. Siinä kun alla olisi ollut, niin terve ja hyvästi. En tiedä onko täällä reunas yhtään se turvallisempi liikkua. Mä ajattelin, että uskallako täällä puhuakaan, ettei tää rupee romahtamaan. On se vaan julmettu. Mennään kattoon tänne peremmälle. Täällä on joku
joku systeemi, mutta mikä? Mitähän täällä on säilytetty tai meinattu säilyttää? Täällä on tämmönen putkihässäkkä. Mikähän tämän käyttötarkoitus? Tässä on sen takia hiljaa kuin jännittää. Siitä menee putki ylös ja pääsenköhän mä sitä teille näyttämään. Tuolla. Se varmaan menee tänne mäen päälle ja yhtään ei ole tietoa, että kuinka korkea. Se on varmaan se, olisiko 30 metriä. Sitä mä en tiedä, onko täällä vielä jotain muita luolia tai louhittuja. Siinä on tota niin. Aika, sen verran mä tiedän, että tää on niinku louhittu tämä luola tänne ja sitten kun tani, se on todettu, että tämä on niin sanottua epävakaata kiviainesta, niin se on hylätty. Jonkohan sinä saanut joku insinööri satikuti tai geologi, kuka yleensä tällaista asioista päättääkään. Että olisiko tällä nyt tuommoinen 30 metriä mitta äkkiseltä. On siinä ollut melkoinen rymähdys, kun tuo on tullut. Onkohan tuolla päin luola? Mennään nyt tänne, vaikka ei saisi. Ai että nyt kyllä. Huhho. Kaikkea sitä tuloa tehty. Tuolla taitaa olla, voi että. Uskallanko mä mennä? Ja mihin toi luola menee? Voi että. Herran Jumala. Pitää vaan yrittää olla hissuksi. Tämä on aikamoinen kivikko, mistä mä tulin. Pitää yrittää kävellä tässä reunalla. Tämä on monta. Se menee tonne pihalle. Eli tää menee läpi tää luola. En tiedä onko yhtään se turvallisempi kävellä täällä reunassa. Kun tuokin kasaan, niin reunahan se on romahtanut. Voi järkytys. On tässä tehty kova työmaa tämänkin kanssa. Kävellään nyt tuonne suuaukolle. Pitää katsoa, uskallanko mä mennä. Höyry nousee täällä niinku pakkasen puolelle. Kyllä kun mä tonne pääsen, mä taidan kiertää kävelle autolla. Voi herra Jumala. Siis julmettua. Toikin kun on romahtanut alahan, niin se on tullut, että heilahtaa. Mä ajattelin, että mennään tuonne katsomaan, mutta tässä on tämmönen
Eli se luola varmaan jatkuu tonne, mutta siihen on tullut muutama tonni kiveä päälle. Kyllä mä nyt sen verran maito oon, että mä en samaa riittiä mene takaisin. Tässä on koko ajan tippuna, että se voi meikäläisen äänestäkin kyllä lähteä ala. Että. Nyt täytyy sanoa, että nyt tuli kyllä kikkautua ehkä vähän liikaa. Ja kokeillaan mennä tänne reunaan päin, jos täällä olisi vähän turvallisempaa. Täällä on mun mielestä missään turvallista. Huhhua. Julmettu luola. Tähän puhutaan niinku satoja metriä pitkä. Ja tuossa minulla on joku sivuhaara taas. Mihkähän lie menee? Sielläkin on. Oi että. Täällä on tämmönen vesihöyry. Sielläkin menee joku luola johonkin, mutta siihenkin on tullut aika lailla kiveä päälle. Kyllä se on aika lailla sellainen homma, että kun mä jos tuolta pääsee pois, niin mä ehkä menen sitä kautta. Sitä ei tiedä, että kuinka hiton pitkä matka tuolta on kävellä. Mihin tämä menee? Se on hetken päästä meikäläinen eksyy täällä. Meneekö tämäkin johonkin ja sitten käydään nyt katsomassa. Voi että. Eikö tämä? Huhhuh. Tällähän voi olla mikä tahansa mörkökin vastaan, kun karhu asuu täällä. Ei tossa on se romahtanut. Eli tää menee siihen toiseen luolaan, minkä oi vitsit, mikä ääni, täällä oli lepakko. Huhhuh. Nyt täytyy sanoa, että en ole ikinä ollut näin kuumottavassa mestassa. En koskaan. Ja. Nyt pitää miettiä, että menkö mä tosta vai menkö mä takaisin samoja jälkiä, mitä tuli. Samoja jälkiä. Mennään tonne, että heilahtaa. Kerran se kirpasi. Se on sen yhden kerran vaan.
on tota niin. Pitää poikien katsoa tota niin. Syke on 91. Ei nyt kovin paljon jännitä. Mistä mä tulen? Se tarvitsee kun tommonen nyrkin kokoinen kivi tulla nuppiin, niin se ottaa jo sen verran kipiä, että tämä kuvausreissu päättyy siihen. Järkyttävän kokoinen luolasto. Ja täällä on, menee noita justiin tommosia sivujuttuja. Sivuluolia sinne sun tänne, mutta niissä on osassa noin suuaukot romahtanut. Huhhuh. Mut se, jos jotain positiivista, niin täällä ei ole hyttysiä. Mutta ehdottomasti menö meikäläisen käymistä paikoista niin kuumottavuuden perusteella ykköseksi. Ihan niinku heittämällä. Hui, että kun säikähtää, kun tuolla tulee tuollainen vesijuttu. Täällä niinku säikkyy vähän jokaista juttua. Huhhuh. Tässä on nyt se pahin alue. Eli se on tuo kivi kasa, joka tulee seuraavaksi ala. Saateli, no. Nyt tuli jo melkein kirosana. Pitää mennä sitä hissukseen. Kai se pitää jotain ääntää, niin kuin se tipahtaa. Toivottavasti. Huhhuh. Järkyttävää. Tai ei järkyttävää, mutta siis toisaalta tämä on ihan hito hieno paikka. Mutta se, että tämä on erittäin riskaapeli paikka. Eli suoranattuna en voi suositella kenellekään, että tunkee tällaisiin paikkoihin. Ei missään nimessä. Että minä en todellakaan ole mikään ammattilainen, mutta meillä lähinnä omaa tyhmyyttäni tänne. Mutta äläkää menkö, äläkää ikinä menkö tällaisiin. Kattokaa vaan videota, minkä mä oon kuvannut. Ja toivottavasti mä saatan YouTube. Siinä on kyllä niinku kettuhousuus olisi kyllä tavaraa, kun tollanen rymähtää seljäntä. Tasan tarkkaa. Olisi varmaan, että niin pääsisi parku jo melkein. On tuolta tullut tuonne vähän reilu 20 metriä, mistä se on irronnut. Ja sieltä on sitä tavaraa sitten rysähtänyt. Kyllä on muuten pitänyt varmaan semmoista jyrinää ja pauketta, ettei ikin. Tämä uskot, että sieltä ei enää tule mitään alas, mutta nämä kivet on kyllä mukavan teräviä. Se on tuommoista punertavaa kiviä. Siellä sitten voisi kokeilla, että menisi tuohon kasan päälle ja huutaas täysin. Mä jätän sen nyt väliin. Nyt täytyy jättää väliin. Huhhuh. Siellä on. Lähellä ollaan pelastumista. Kauhean teräviä nämä kivet.
Huhhuh. Äkkiä pois. Mutta Johan oli mahdoton luolasta. Huhhuh. Näköjään sitä on yritetty suuaukkoa jollakin peittää, mutta tänne on joidenkin muidenkin pitänyt tunkea mun lisäksi. Järkyttävä jyrkkärin. Huh. Pääsi. Nyt on sellainen voittajafiilis. Huhhuh. Kyllä sydän niin sanotusti vähän jyskyttää. Mutta se oli todella hieno luola, mutta ei kannata mennä. Ei missään nimessä. On oikein surmanloukku. Ei ainakaan näin yksin niin kuin mä menen. Eikä kaverikaan kanssa. Siellä käy hyvin herkästi huonosti ja mulla vaan nyt sattuu olemaan tuuria tässä kikkailussa. Mutta meikäläinen ottaa nyt yhteyttä Hanipööhön ja kertoo, että elossa ollaan. Jos en mä sitä tee, niin täällä on hetken päästä palokunta ja miljoona muuta paikalla. Niin. Mä rimpautan Hanipöölle, että elossa ollaan ja ei ollut edes paha paikka. Jättäkää kerro sille. Mutta kiitoksia, kun olitte mukana katsomassa, kun meikäläinen oli paniikissa vähän ehkä. Ja nähdään ensi viikolla uudella videolla. Mutta sen kummemmin, mitä lätinöitä, se on morjens.